Puolustajat saa respata! Puolustajat saa respata! Saat huutaa lämäriä. Lämäri! Lauri. No. Mennä. Moro mun Esori. Kannattaa mennä kaveria auttaa, jos se on mahdollista. Liikkuu. Kun ootte ottanut osumaan, te voitte huutaa sitä lämäriä. Lämäri! Kaadutte maahan ja huudatte lämäriä. Lauri! Osuuko Lauri? Ei tietääkseni, se on kerkes Peli ohi! Peli ohi! Se on joka tapauksessa ohi, se on joku kuollut tai ei. On vähän solisluuhun ammuis sieltä. Tuli suoraan laskuun. Joo, mä kuulin, se tuli sen jälkeen kun sä olit ollut siinä jo hetken aikaa. En tiedä, se on vähän siinä ja siinä. Se kimpos todennäköisesti musta, koska se on sun mua solisluuhun. En mä tiedä, Lauri oli kyllä niin saatanan keskellä sitä tulilinjaa, että ei perkele, saa olla sokea, jos ei osu. Näkyykö, Lauri, kun sä olit siinä, näkyykö, että osuuko vippi? Ei tiedä. Kyllä sitä on tasapeli. Se on kaikista reilua, koska mulla osui kuulla tähän, niin se on hyvin mahdollista, että se osui suhun. Se on suoraan tässä. Solisluun päälle. Leo ampuu tuolta. Kaikki offarille! Teka osui mahaa, saatana. Katollaan. Ootte te aika moneen osunut, koska kaikilla on noin lämärit hommissa.
Ketkä kaikki saa hiilat? No kaikki, koska sitä ei spesifioitu, niin kaikkihan saa se hiila. No, kato kun vippiryömi mulla ja hiilat mun taskuun. No ei sillä ole mitään ongelmaa.